No. Mä oon maksanut aina Jyrille. Jyrille. No, Niin. jös. Ostat Näin. jakotuplauksella. No, en. Kyllä. Euro 50, Nyt no 75. Arto, nyt voit ainakin laittaa pois. Euro, sitten huomenna euro. 2 euroa Kihoja, takas. euro. Vitsi, tää tuntuu lämpimältä, kun tulee nää laittaa, Vitsi, nää on lämpimiä, koita. Niin on. Ei. No on vähän. Ei kuva. Ooh, 29 euroa. Kato niin, kossa on sitten mennään kauppaan. Very nice. Anna tip.